Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Are there any annual charges with this account? Liittyykö tähän tiliin mitään vuosittaisia maksuja? Liittyykö tähän tiliin mitään vuosittaisia maksuja? I'd like to open an account. Haluaisin avata tilin. Haluaisin avata tilin. Can I have a receipt, please? Saisinko kuitin, kiitos? Saisinko kuitin, kiitos? Can I have a bag, please? Saisinko kassin, kiitos? Saisinko kassin, kiitos? I'll take one of this. Otan yhden näitä. Otan yhden näitä. What's this? Mikä tämä on? Mikä tämä on? Do you have any identification? Onko sinulla mitään henkilötodistusta? Onko sinulla mitään henkilötodistusta? This weekend I'm going to the movies. Tänä viikonloppuna menen elokuviin. Tänä viikonloppuna menen elokuviin. What are you doing this weekend? Mitä sinä teet tänä viikonloppuna? Mitä sinä teet tänä viikonloppuna? I'll have time next week. Minulla on aikaa ensi viikolla. Minulla on aikaa ensi viikolla. I'm busy this week. Olen kiireinen tällä viikolla. Olen kiireinen tällä viikolla. It's only Tuesday. On vasta tiistai. On vasta tiistai. Today is Wednesday. Tänään on keskiviikko. Tänään on keskiviikko. Monday is the worst day of the week. Maanantai on viikon huonoin päivä. Maanantai on viikon huonoin päivä. It's already Sunday. On jo sunnuntai. On jo sunnuntai. The day after tomorrow is Friday. Ylihuomenna on perjantai. Ylihuomenna on perjantai. What day is it today? Mikä päivä tänään on? Mikä päivä tänään on? It ends in 30 minutes. Se päättyy 30 minuutissa. Se päättyy 30 minuutissa. She'll be here by 7 p.m. Hän on täällä kello 19 mennessä. Hän on täällä kello 19 mennessä. The flight will arrive at 8:45 p.m. Lento saapuu kello 20:45. Lento saapuu kello 20:45. It looks like it will take about 30 more minutes to get there. Näyttää siltä, että perille pääsyyn menee vielä 30 minuuttia. Näyttää siltä, että perille pääsyyn menee vielä 30 minuuttia. We'll arrive 30 minutes early. Saavumme 30 minuuttia etuajassa. Saavumme 30 minuuttia etuajassa. He's leaving now. Hän lähtee nyt. Hän lähtee nyt. Let's leave in 20 minutes. Lähdetään 20 minuutin kuluttua. Lähdetään 20 minuutin kuluttua. Can we leave around 6? Voimmeko lähteä kello 6 maissa? Voimmeko lähteä kello 6 maissa? Be
be here before noon. Olet täällä ennen keskipäivää. Olet täällä ennen keskipäivää. It's almost dusk. Hämärtää melkein. Hämärtää melkein. It's midnight. On keskiyö. On keskiyö. It's noon. On keskipäivä. On keskipäivä. It's 3:00. Kello on 3. Kello on 3. What is a good time for you? Mikä aika sopisi sinulle? Mikä aika sopisi sinulle? I have no money. Minulla ei ole rahaa. Minulla ei ole rahaa. Leave me alone. Jätä minut rauhaan. Jätä minut rauhaan. I want to go here. Haluan mennä tänne. Haluan mennä tänne. I'm looking for this place. Etsin tätä paikkaa. Etsin tätä paikkaa. What did they look like? Miltä he näyttivät? Miltä he näyttivät? She was wearing a red shirt and jeans. Hänellä oli punainen paita ja farkut. Hänellä oli punainen paita ja farkut. This area is dangerous. Tämä on vaarallinen alue. Tämä on vaarallinen alue. It's across the street from a library. Se on tien toisella puolella kirjastoa vastapäätä. Se on tien toisella puolella kirjastoa vastapäätä. Do you speak English? Puhutteko englantia? Puhutteko englantia? Can I make a call? Voinko soittaa puhelun? Voinko soittaa puhelun? How can we fix this? Kuinka voimme korjata tämän? Kuinka voimme korjata tämän? There's been a misunderstanding. On tapahtunut väärinkäsitys. On tapahtunut väärinkäsitys. It wasn't me. En se ollut minä. En se ollut minä. Where are you? Missä sinä olet? Missä sinä olet? There was a car accident. Sattui auto-onnettomuus. Sattui auto-onnettomuus. They took my phone. He ottivat puhelimeni. He ottivat puhelimeni. It was in my bag. Se oli laukussani. Se oli laukussani. She lost her key. Hän hukkasi avaimensa. Hän hukkasi avaimensa. Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finishpod101.com. I'm sorry. Olen pahoillani. Olen pahoillani. Don't worry. Älä huolehdi. Älä huolehdi. It's okay. Se on ok. Se on ok. Please forgive me. Anna minulle anteeksi. Anna minulle anteeksi. I really appreciate it.
Arvostan sitä todella. Arvostan sitä todella. Thank you. Kiitos. Kiitos. You're welcome. Ole hyvä. Ole hyvä. Make yourself at home. Ole kuin kotonasi. Ole kuin kotonasi. Hello. Hei. Hei. Good morning. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Goodbye. Hyvästi. Hyvästi. Long time no see. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Good evening. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Sorry to keep you waiting. Pahoittelut, että jouduit odottamaan. Pahoittelut, että jouduit odottamaan. Wait a moment. Odota hetki, kiitos. Odota hetki, kiitos. Hello? Halo. Halo. Awesome. Mahtavaa. Mahtavaa. Delicious. Herkullista. Herkullista. I like it. Pidän siitä. Pidän siitä. I don't like it. En pidä siitä. En pidä siitä. How are you? Miten voit? Miten voit? Please? Kiitos. Kiitos. Really? Ihanko totta? Ihanko totta? Help. Apua. Apua. What is it? Mikä se on? Mikä se on? Where are you from? Mistä sinä olet kotoisin? Mistä sinä olet kotoisin? How old are you? Kuinka vanha sinä olet? Kuinka vanha sinä olet? What's your phone number? Mikä on sinun puhelinnumerosi? Mikä on sinun puhelinnumerosi? What time is it? Mitä kello on? Mitä kello on? This is for you. Tämä on sinulle. Tämä on sinulle. I'm good. Hyvää. Hyvää. How have you been? Miten voit? Miten voit? Nice to meet you. Hauska tutustua. Hauska tutustua. It's difficult. Se on vaikeaa. Se on vaikeaa. Once again, please. Vielä kerran kiitos. Vielä kerran kiitos. I don't understand. En ymmärrä. En ymmärrä. Slower, please. Hitaammin kiitos. Hitaammin kiitos. Can you come back later? Voitko tulla takaisin myöhemmin? Voitko tulla takaisin myöhemmin?
Ready to start? Oletko valmis aloittamaan? Oletko valmis aloittamaan? Sorry, we're completely booked. Valitettavasti meillä on täyttä. Valitettavasti meillä on täyttä. We'll give you a call. Me soitamme sinulle. Me soitamme sinulle. I'll leave it up to you. Voit päättää itse. Voit päättää itse. Is the water too cold? Onko vesi liian kylmää? Onko vesi liian kylmää? Is this your first time with us? Onko tämä ensimmäinen kertasi meillä? Onko tämä ensimmäinen kertasi meillä? It takes 3 to 5 business days. Siihen menee 3–5 työpäivää. Siihen menee 3–5 työpäivää. Could I have a statement, please? Saisinko tiliotteen, kiitos? Saisinko tiliotteen, kiitos? I'd like to exchange money. Haluaisin vaihtaa rahaa. Haluaisin vaihtaa rahaa. I'd like to make a withdrawal. Haluaisin nostaa rahaa. Haluaisin nostaa rahaa. I'd like to make a deposit. Haluaisin varata ajan hiustenleikkuuta varten. Haluaisin varata ajan hiustenleikkuuta varten. Sign here, please. Allekirjoita tähän, kiitos. Allekirjoita tähän, kiitos. Go back. Mene takaisin. Mene takaisin. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.